Ainoa aika jälleen hypätä hurrikaanin pyörteissä pariin kauden viidettä jaksoa. Mennään tässä kohtaa, ja kuten kuvasta näkyy ihan elävällä kuvalla, jopa mennään tällä kertaa, saadaan videotuotanto myöskin mukaan, jota paljon on toivittu. Ensimmäistä kertaa videomuodossa tehtävän podcastiin tulee mielenkiintoinen vieras, nimittäin Jarkko Malinen on tämänpäiväinen vieras toisiksi tuorein hurrikaanikasvu, joka kesken kauden niin sanotusti liikkuvaan junaan hyppäsi. Nyt täällä Jyväskylässä tuollaisen muutaman viikon ajan on päässyt pelailemaan ja miettimään myöskin vähän sitä, että miltä se on tuntunut palata pelihommiin yhden vuoden tauon jälkeen. Hänhän teki päätöksen, että kiekkoura päättyy, mutta tänä syksynä sitten tapahtui paluhommi, joten tästä on mielenkiintoista asiaa luvassa. Ruutin Leipomolla tätä podcastia nauhoitetaan nyt viidennen kerran. Täällä evästykset ovat kunnossa ja puitteet muutenkin oikein vimoisen päälle, niin mikäs tässä on jääkiekosta ja sen vierestä höpötellessä. Eiköhän lähdetä kuuntelemaan, että minkälaisia ajatuksia Jarkko Malisella oli tässä kohtaa muun mm. muassa tulevasta viikonlopusta, jonka aikana Jyppi kohtaa IFK ja Tappara ja tietysti myöskin tästä uran loppumis, taukoamis, jatkamis hässäkästä. Purikanin pyörteissä jatketaan tässä vaiheessa Jarkko Malisen kanssa. Jarkko, oikein paljon tervetuloa vieraksi. Kiitos paljon. Tosiaan torstai-iltapäivää tässä kohtaa mennään, niin mikä sun fiilis, mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, kiitos, hyvää fiilis. Tässä tietysti vähän pitempiä treeniviikkoja nyt takana, kun pelataan kahta peliä viikkoa ja viikonloppu painottaisesti. Että tässä on vähän semmoista rytmitystä pyritty nyt etsiin tuonne treenaamiseen, että saadaan sitten peleissä paras irti. Niin tuosta meinasi oikeastaan vähän kysyäkin, että miten tuo rytmitys on sulle sopinut, että viikonloppuisin pelataan ja sitten arki, ei nyt vedetä lonkkaa, mutta harjoitellaan kovaa, että ei ole niitä pelejä siinä. No totta kai sekin on hyvä väliltä että päästään harjoittelemaan enemmän, mutta kyllähän tuossa niitä pelejä aina ottaa paljon. Että varmaan semmoinen sopiva sekoitus olisi parasta välillä pelata myös alkuviikkoa tai sitten pelattaisiin peli, välipäiväpeliä, Että se on niinku, ehkä mitä pelaajat toivoo, mutta ymmärrän kyllä, että tässä mennään. Tietysti joka joukkue pelaa lähes joka perjantai lauantai. Miten toi, jos ajatellaan, kun sä oot vähän niin kuin liikkuvaa junaa hypännyt, niin onko toi ollut vähän semmoinen hyvä juttu myös sulle, että pääset harjoittelemaan kunnolla tässä niin kuin viikkojen aikana? Onko se ollut semmoinen asia, mikä sulle sopii? No varmasti on, että totta kai uuteen joukkueeseen, niin aina uudet kuviot on siinä ja pääsee sitä kautta tutustumaan paremmin vielä joukkuekavereihin, niin se on niin kuin. Ja he, hienosti on tietysti kaikki ottanut mut vasta, että on ollut helppo tulla vaikka kesken, kesken kaiken tulinkin tuohon. Puhutaan vähän myöhemmin lisää tuosta tämän kauan jyppiin mukaan hyppäämistä. Otetaan tähän väliin vähän myöskin kuulia cool kysymyksiä, mitä meille tuolla Instagramissa on lähetetty ja lähetän tämmöisellä perinteisellä käyntiin, että paljonko nousee penkistä? Sitä ei ole tullut paljon tehtyä, että parhaillaan on ihan hyvinkin, mutta mitähän mä, mä en uskalla oikein mitään sanoa, että tuossa on ollut välillä vähän olkapää vammaa, että sitä ei ole pystynyt tekemään. Ja mä on ehkä kääntynyt siihen koulukuntaan myös, että sä penkkiä ihan niin paljon ehkä tarvitse tuolla nykyään, että en mä tiedä, onko se ainut tilanne sitten, jos joku kaatuu sun päälle, niin sun pitää nostaa se pois. <sum> mutta siitä <sum> ehkä selviäisi. <sum> <sum> niin, jos se ei ole liian iso kaveri. Niin. Mutta joo, totta kai se pitää tietyllä, tietyt voimatasot olla kuitenkin, ja, mutta mä en itse pidä sitä enää niin tärkeänä. Että joskus se on ollut ihan hyvällä tasollakin, mutta nykyään en, en uskalla veikata mitään. Niin mä itse sun nimeä laitoin vähän Googleen, niin tuli jotain Jarkko Malisen mutta se taisi olla vähän joku toinen kaveri sitten. tossa noin, oli nimittäin aika, sanotaanko, kenttä. kookas kaveri kyseessä. Vai onko se mä vähän nuorempana <laughs> Se voi olla. En katsonut sitä videoa, niin en osaa varmaksi sanoa. Seuraava kysymys olisi tämmöinen, että one more comeback. Miten mies on pitänyt itsensä kunnossa luistimien roikkuessa naulassa? Äh, no tämähän hyvinkin pitkä tarina tästä saisi kerrottua. Mä en tiedä paljon meillä on tässä aikaa, mutta kyllä se loppui niin kuin oikeastaan seinään silloin, kun päätin lopettaa. Että mä kävin silloin toissa keväänä ihan kaksi-kolme kertaa testaamassa salilla vielä, että olisiko vielä vain more Sitten se ei tuntunut oikealta. Se oli enemmänkin semmoinen, että miten hitto mä en jaksanut tätä näin kauan tehdä. Että se, se, oli loppunut se kipinä harjoitteluun ja jääkiekkoon ja pelaamiseen ja sitten siinä otettiin huilia ja kävin, kävin pelaamaan ihan muutaman kerran salilla ja no sitten to, tietysti lasten kanssa tulee harrastettua yhtä sun toista ja muutaman kerran jäällä kävin dynastian vuorella Kuopion terveisiä sinne. Mutta sitten nyt tänä keväänä sitten kun asioita oli pitkään pohtinut niin sitten se taas niin kuin, vaikka pitkältä takamatkalta lähti treenaamaan niin sitten se lähti niin kuin suoraan taas sille, että mä hyppäsin yhdeksän kertaa viikossa harjoittelemaan huhtikuun lopusta toukokuun alusta. Niin tuossa tuli kuitenkin aika pitkä pätkä ja mä yllätyin, mä yritin ihan harrinkaan sahatreiningiltä. Hälle soitin silloin huhtikuun lopussa ja kerroin mun, mun tilanteesta. Ja sitten se sanoi, että ei, ei, tässä ole mitään ongelmaa, että sulla on niin kovat pohjat pitkältä ajalta. Hän teki mulle sitten ohjelmia, ohjelmat vaihtui aina kolmen neljän viikon välein. Ja tykkäsin todella paljon harjoituksista ja siitä rytmistä, mitä siellä oli. Ja sitten joudunkin soittaa hänelle ihan muutaman viikon jälkeen, että miten tämä mahdollista tuntuu näin hyvältä. Mä olin valmistautunut siihen, että mä olen ihan suossa kaksi kuukautta. Että se tuli yllättävän, yllättävän nopeasti, se kunto alkoi tulla takaisin siitä, että pysty oikeasti ruveta kehittämäänkin ominaisuuksia. Että kyllä mä näen, että mä oon niin kuin sitten loppukesästä ollut paljon paremmassa kunnossa kuin monena aikaisempana vuonna. Että ehkä se, että koneet pääsivät niin kuin palautumaan. Niin sä sanoit tuossa, että sä, sä jossain vaiheessa kävit pari kertaa salilta ja ihmettelit, että miten tätä on jaksanut niin mm. pitkään, mutta nyt uudestaan sitten, kun tuossa keväällä aloitit, niin yllättikö se siis sut, että se tuntui niin hyvältä? Yllätti. Ja se, että miten mukavaa se oli. Että vaikka tuossa on aina niin kuin hyvin treenannut ja ollut hyvässä kunnossa, niin se on itselle ollut monena vuonna, että se on niin kuin pakko mennä treenaamaan. Ja sinne on mennyt, mutta ei siitä ole nauttinut. Niin nyt sitten kun taas rupesi treenaamaan pitkän tauon jälkeen, niin oikein yllätti itseäkin, että miten mukavaa se voi olla se harjoittelu. Ja mä luulen, että siinä on myös yksi iso osa tekijä, että miten paljon paremmin se treeni tarttuu kroppaan. Mennään seuraavaan kysymykseen. Mikä on Jarkon unelma? Tämmöinen erittäin helppo ja suppea kysymys. Niin Joo, että mihinkä tämä nyt heittää. Totta kai tuossa siviilielämässä tietysti tärkeimmät asiat, että omaa perhettä siellä on niin kuin pyrkii olemaan mahdollisimman hyvä aviomies ja isä, että ne on kuitenkin ne tärkeimmät hommat. Ja sitten, jo yksi valmentaja on aikanaan sanonut, että jääkiekko on turhimmista asioista tärkein. Ja se on mun mielestä kuitenkin aika hyvin, hyvin sanottu ja sitten jääkiekko on, unelmia, niin nyt tässä pelaamista on nauttinut taas aivan eri tavalla ja hallille on mukava, mukava mennä, niin se, että tätä saisi tehdä vielä useamman, useamman, vuoden tossa ja tästä pystyisi nauttimaan, että nyt kun tämmöinen uusi tuleminen, niin kyllä se, että en löydä löydy mitään aikarajaa millekään. Että ehkä se, että niin kauan kun pystyy nauttimaan ja paikat pysyy ehjänä, niin niin kauan pyritään olla tässä. Ja totta kai sekin, että se ei mene vaan siihen sitten, että roikkuu mukana, vaan että pystyy myös tuomaan joukkueelle jotain hyvää. Niin tuossa seuraava kysymys olisi ollut, mitä odotat tulevilta vuosilta, mutta tuosta voi varmaan ainakin päätellä, että et sulle pois sitä, että vaikka ensi vuonna tai sitäkin seuraavana vuonna Jarkko Malinen vielä näyttäisi liikakaukaloissa. En, en sulle kyllä pois, että tämä on ollut niin, kuin niin mukavaa ja niin kuin positiivinen yllätys kaikkineensa tämän palun jälkeen, että mä luulen, että toi yksi vuosi pois, niin se on niin taas useamman lisää, että jos mä en olisi ollut poissa, niin en mä että tässä. Seuraava kysymys on tämmönen, että onko tullut muita nimisekannuksia j ja aamalisen kesken kuin Raumalla pelin jälkeen? <hysy> se oli kyllä ihan hauska. Että. Mä menin perästä sinne, mä katsoin, että Mallu oli menossa sinne haastatteluun. Sitten mä yritin huutaa, että kumpikaan meistä on mennyt, mutta se meni sinne Eeltä. Sitten mä että no me vaan, että ei tässä mitään. Sitten mä jäin vähän niin kuin ootteleen siihen, niin kohta se tuli nauraen pois sieltä, heitti luurit pois, että se olikin sun, ei, ei tuossa vielä ottanut mitään, mitään muuta. Jo, joku taisi soittaa, että hei, teet 1 plus 1, että hieno peli, mä, että en, en, en se ollut mä. Että kato tekstiteepeltä, kun siellä ilmeisesti lukee pelkkä malinen sitten. Niin. Mutta ei sen, sen kummempia. Kävikö -kä mielessä, kun tähän haastatteluun tuli, että olisit laittanutkin Aleksin paikalle? Että... No ennen sitä juonut kyllä ite. Seuraava kysymys. Formula faniuden perään kysellään, löytyykö ylipäätään semmoista, että jos pitäisi valita, niin onko Verstappen vai Hamilton suosikkikuski? No ehdottomasti Hamilton. En, joskus nuorena tuli seurattuja formuloita enemmän. Sitten Tanskassa kun olin, niin Humalo ja Miska pelasi samaan aikaan siellä ja hänen tyttökaveri oli myös mukana. He kattu tosi paljon formuloita. Mä katsoin Netflixistä sen Formula-sarjan, innostuin paljon. Sitten me katsottiin melkein joka, joka kisaa. Sattui olemaan just vapaapäiviä silloin, niin päästiin kisaat kattoon ja jännitettiin. Oli aika hieno se vuosi sitten, mikä ratkesi siinä vikaassa kisassa. Tietysti mun kannalta, tai mä ajattelin, että siinä tapahtui vääryys, koska Verstappen voitti sen. Mutta no, tunteita se herätti ainakin se loppukausi siinä, että kyllä siellä vesipullot ja muut lenteli seinään, kun se ratkaisu tuli. Että kyllä se vei vähän mukanaankin sitten. Eli ilmeisen kova formula siinä mielessä. Onko jotain muita tämmöisiä urheilulajeja, mitä tulee innolla seurattua? No se Formula jäi oikeastaan sitten siihen kautta, että en mä mm. tiedä menikö mulla huurua, vaan siihen ratkaisuun niin paljon, että mä en enää niin halunnut sitä seurata. Mitä on käsittänyt, niin et taida olla ton mielipiteen kanssa ihan yksin, että Joo. <laughs> se on kyllä paljon tunteita herättänyt. Mm, no silloin tällä tulee sitten pesistä seurattua esimerkiksi, että silloin Kouvolassa kun pelasin kiekkoa, niin silloin tuli ihan paikan päällä käytyä koplan pelejä katsomassa ja sitten, no kupsia tulee jonkun verran seurattua, mutta monesti ne on sitten vaan, että teksti katsotaan enemmän tuloksia, että tuossa arjessa on niin paljon kaikkea muuta tällä hetkellä, että kolme lasta kun löytyy, niin siellä ei aina joka peleille löydy aikaa. Kiitän tässä vaiheessa noista kuulia kysymyksistä ja jatketaan niin sanotusti omien kysymysten parissa. Tuossa mainitsit siitä, että ennen tätä lopettamispäätöstä tai varmaan tässä vaiheessa voidaan sanoa taukoa, oli tuolla Tanskassa. Minkälainen kokemus, oliko se semmoinen iso juttu sulle, että sä enimäin niin haluaisit päästä käymään myös ulkomailla? Se oli ensimmäinen kausi ulkopuolella jääkiekkoilijana. Mm, joo, kyllä sinä alkoi tulla semmoinen, että kun pitkään oli myös liikakaupalleita kiertänyt, niin oli niinku siinä samanlaissa oravan pyörässä oikeastaan. Että samat hallit ja samat vastustajat ja niin tuli semmoinen, että, että, se voisi olla kiva nähdä muutakin. Ja kyllä mulla niin hyvä, hyvä, fiilis jäi, että Tirkkosen Pekka oli silloin meillä ja ainakin silloin Herningissä niin se toiminta oli ihan ammattimaista. Että hyvät oheiset, hyviä jää harkkoja, mutta sielläkin on sitten taas, mitä on kuullut, niin joukkueiden välillä on tosi paljon eroja, miten siellä arjessa toimitaan. Mutta hieno kokemusta, pari hyvää ystävää sieltä jäi sitten, että just Miska ja sitten tänne Jypille tuttu Kuukan Mikko oli kanssa pelaamassa siellä. Niin. Että he sitten, mun perhe oli silloin paljon Suomessa, että olin pitkiäkin pätkiä yksin siellä, niin kyllä ne henkireikä oli sitten Kuke ja Miska mulle, että mä jaksoin sen ne pätkät olla siellä. Että en tiiä, todennäköisesti sieltä olisi saattanut nopeastikin lähteä pois, jos siellä olisi niin yksin jäänyt. Oliko toi ikään kuin semmoinen vähän niin kuin ympyrän sulkeutuminen, että kun tuli se kokemus sitä ulkomailla pelaamisesta, niin sitten oli vähän niin kuin helpompi lopettaa sitä uraa? No, no joo, ja sitten se varmasti liittyy, että perhe oli paljon Suomessa, niin mä oikeastaan sitten kun me tehtiin perheen kanssa se päätös, että lapset hoitaa nyt koulun kuitenkin Suomessa ja kaikki arki pyörii ja he on kuitenkin monesti joutunut muuttamaan niin kuin tämän jääkiekon takia mukana ja siihen mennessä sopeutuneet tosi hyvin ja kaikki mennyt, menny hienosti, niin haluttiin rauhoittaa myös, myös se, mutta sitten se on, oli kuitenkin kaikille rankkaa, että ei se helppoa helppo ollut varsinkaan vaimolle sitten pyörittää kolmellaista lapsen arkea ja omaa yritystä siinä mukana. Niin se oli sitten, että itse rupesi miettimään jo aika varhassa vaiheessa, että on niin kuin, ei tässä ole järkeä, että tämän on niin kuin, pakko olla oikeastaan nyt tässä. Niin minkä verran sä oikeastaan ajattelit sitä siellä Tanskassa vaikka tai ylipäätään aiemmin uralla, että mitä ikään kuin tehdään sen jälkeen, kun ammattilaisia kiekkoilu jää mm, no siinä viimeisen tai sen Tanskan vuoden aikana oikeastaan, että mä silloin niin kuin, koitin käydä vähän avoimessa yliopistokurssia ja sitten miettiä, siellä avoimia työpaikkoja ja juttelin tuttujen kanssa, että mitähän se voisi olla. Että kyllä sitä niin kuin siinä vaiheessa pohti niin kuin ihan tosissaan. Niin tuossa aika paljon keskusteltu ikään kuin siitä, kun se jääkiekkoura loppuu, että jotkut saattaa jäädä vähän niin kuin tyhjän päälle siinä. Niin mitä sä ajattelet tämmöisestä varautumisesta siihen uran jälkeiseen aikaan? No sehän riippuu tosi paljon myös, että mitä sulla siinä arjessa on. Että mä näen itsellä kun on lapset siinä ja vaimo, niin kyllä ne pitää sitten kiireisenä, vaikka sä siinä sohvallakin makaisit. Mutta totta siihen jossain vaiheessa uraa olisi hyvää varautua, että aloittaa opiskeluita, mutta mä ymmärrän, että siihen on vaikea myös löytää sitä aikaa, varsinkin jos on perhettä. Niin se vaatii kuitenkin aika paljon sitten, että missä vaiheessa sä kerkeet opiskella. No tietysti pelireissuja voisi käyttää paremmin hyödyksi. Mutta jonkunnäköistähän siihen kannattaa tehdä, että on se sitten, no tuli se ehkä siinä, että miettii, että vähän aikaa kun kotona, niin sitten on myös pakko lähteä tekemään jotain. Että ei tähän niin kuin liian pitkäksi aikaakaan voi jäädä, että sitten tippuu kelkasta kokonaan. Niin eli oliko siinä alkuun vähän niin kuin henkireikänä myös se perhe, että pystyi heidän kanssa viettämään sitä niin kuin alkuaikaa siitä jääkiekkouran loppumista. No. Varmasti se, ja sitten se ehkä, että tuossa on niin kovilla ollut henkistä ja fyysti niin monta vuotta, että kaipaskin semmoista pientä lepoa, että oli välillä aamupäiviä, kun lapsi lähti kouluun ja nuori meni päikkyyn, niin sitten jäi oikeasti siihen sohvalle huilaamaan ja ehkä vähän lukea jotain kirjaa, ja kyllä se vaimokisti jossain vaiheessa sanoi, että vois säkin jotain tehdä. <laughs> <laughs> niin tuota, mutta niin, mutta pystykö sitä ikään kuin myöskin nauttimaan, että pystyy olemaan sen perheen niin arjessa myöskin enemmän läsnä? No joo, kyllä. Että mä kävin esimerkiksi pojan lätkäjoukkueen mukana koutsaamassa ja tyttöä kerkesi kuskata paremmin reenneihin. Ja, että kyllä siinä niin kuin, niin joka päivä olemaan enemmän läsnä, että ei ollut niin pelipäiviä. Että kyllä niin kiekkoilussa treenipäivinä niin kuitenkin kerkee hyvin olla siinä arjessa mukaan varmasti enemmän kuin monessa muussakin, muussa niin ammatissa. Sitten on taas pelipäivät ja pelireissut, millä ollaan vähän enemmän poissa. No siinä sitten kun pikkuhiljaa alettiin myöskin katselemaan sitä työelämää, oikeita töitä niin sanotusti, niin ilmeisesti ifillä oli, mitä kautta tämä kuvio auki sulle? no apurille terveisiä. He on alalla ollut pitempään ja he sitä mulle niin kuin No varmaan jo silloin, tavalla niin kuin Tanskaan lähti, niin että hei, to, että tulee alalle ja että, tossa, niin kuin, että testaa, testaa tuota. Että siellä on mahdollisuutta, niin hyvin jos hommat toimii, niin myös pitää niinku vapaata. Että se ei ole sitä tarkasti kasista neljä hommaa. Niin ehkä se oli semmoinen, minkä takia mä lähdin sitten sinne. Oliko siinä jotain semmoisia juttuja, mitkä sitten tuntui tosi omalta kuitenkin jossain vaiheessa, vai oliko se ihan suoraan semmoinen, että ehkä tämä ei ole mua varten? No ei, kyllä mä se tosi innostunut olin niinku alkuun, että niin uutta ja kiinni vähän johonkin ryttymeihin. Ja... Että kyllä mä niinku... tietyn aikaa, tai no en nyt voi sanoa, että innosin, mutta siis niin että se oli ihan mieluista puuhaa kuitenkin. Niin tuossa sanoit aiemmin siitä, että pari kertaa kävit tämmöisellä höntsäjäillä Kuopiossa, niin kerro vähän siitä, että minkälainen fiilis se oli siellä sitten vetää niitä luistimia jalkaa. No kyllä se kassi aika pitkä oli varastossa kiinni, että sitten no, vähän tarkistin, että mitä aika mulla on ja mitä puuttuu ja jotain sain sitten lainaa, mitä ei tainnut olla. Ja... Siis kaverit oli kysynyt jo muutaman kerran aiemmin, sunnuntaisin on siellä vuoroni, niin oli kysynyt, että tuu pelaamaan, että no en mä vielä ja No sitten joku sunnuntai mä lähdin mukaan ja se oli mukava liikuntamuoto myös, että sait niinku hienpintaa ja oli mukava pelata, Nähdään niinkun suurimman osan sieltä tuntee että vanhoja pelikavereita tai muuta kautta tut tuttuja. Niin olisi kiva päästä taas pukukoppiin vähän väritteleen kavereiden kanssa, ehkä se on siellä monella myös, että mennään vähän ajoissa hallille ja kestää varusteiden riisuminen vähän kauemmin, että kerätään vähän jutella asioita läpi niin siinä on aika vahvasti sitten kuitenkin myös se sosiaalinen aspekti, että pääsee vähän niin kuin kavereiden kanssa myöskin jauhamaan. kyllä, sitten kun monella on perhe, niin se aika on kuitenkin niin ko kortilla, niin sitten siellä kaikki ottaa sinne se oma aikansa sitten. Niin ja siinä voidaan ehkä vähän kotia myöskin valehella, että kauanko siinä menee siinä pelkässä varusteiden riisumisessa. <laughs> ja niin, ja vähän pitää, että monelta se jäät alkoja. <laughs> Kaikkia tämmöisiä näin kyllä. keksitään kyllä. Mutta jos ajatellaan sitten, kun se pikkuhiljaa rupesi lähenemään se päätös siitä palaamisesta, niin Miten tuo aikajana siis oikeastaan meni? Sanoit, että huhti-toukokuuta taisi olla se, kun aloit harjoittelemaan. mutta mm. Missä vaiheessa se alkoi niin ensimmäisen kerran tulla se ajatus tuosta, että voisi ehkä lähteä kokeilemaan? No se oli silloin maalis, maaliskuussa, tuli varmasti tuli suurin piirtein vuosi täyteen niin edellistä pelistä. Ku, soitteli, kun se pelaa Ranskassa ja pelaa sen edellisen kauan. Niin se, mä en tiedä, oliko se jo aiemmin, se soitti mulle, että hei, tuu tänne Ranskaan pelaa. Että täällä on ihan tosi hienoja, hienoja paikkoja. Ja se viihtynyt tosi hyvin siellä. mä olin silleen, että ei, ei enää, että en mä, en varma. Että kiitti kuitenkin. En mä tiedä, oliko se maaliskuuta vai helmikuuta se uudestaan soitti. Että, ei, että, että oikeasti, että tuu tänne. Että mennään yhdessä, että tuu tänne samaan paikkaan pelaaja. No sitten silloin mä olin ehkä enemmän silleen, että no en tiedä. Että katsotaan nyt. Sitten se niin kun, pikkuhiljaa alkoi muovautua ja vaimo ja lasten kanssa käytiin keskusteluita siinä. Ja, ja, ehkä meillä oli semmoinen isompi päämäärä, että me ulkomaille semmoinen paikka, että jos olisi löytynyt, että me kaikki päästään lähtemään. Että sellainen vähän niin kuin seikkailun kannalta. lapset voisivat olla koulussa. Ja se oli niin kuin ensimmäinen. Sitten vanhia ilmoitti silloin keväällä koulusta, hän ei tule ensi vuonna, että hän lähtee ulkomaille. <laughs> niin... Ne, ne oli niin kuin heti mukana, että, No, olisiko keskimmäinen ollut, että tarvii Suomi mä olin sille, että no, vitsi, kun ei tämä ollut kuin Espanjassa, ja siellä ei oikein jääkiekkoa on. No. Se oli sitten kuitenkin nopeasti, no kyllähän lähtee. Ja. Sitten vähän siitä Ranskasta puhuttiin ja nuorimmalle sitten, että hei, että siellä on päikyssä, niin siellä on aina alkuruoka, pääruoka ja jälkkäri. Niin, aina päikyssä ja koulussa ja joka paikassa. Sitten se oli ihan innoissaan ja se oli sillä myyty sillä jälkkärillä. Niin sitten kaikki oli niin että lähdetään mukaan ja vaimon työt oli vaihtunut sinne semmoiseksi, että Pystys ulkomailta tekemään tekee hommia. Ja no sitten ei, ei, vielä tullut semmoisia paikkoja, mikä olisi niin sopinut perheelle. Ja sitten, no silloin, no tietysti se treeni alkoi silloin huhtikuun lopulla toukokuun alusta. Ja mä silloin aloitin just sahatreenin kanssa tekemään yhteistyötä. Tai Harri teki mulle ohjelmat. Sitten mä olin Best shot, mikä pelkästään oli ennen ehkä laukaisuvalmennusta enemmän. heillä käynyt valmentamassa välillä junnuja siinä niin talven aikana ja sitten heidän kanssa, Ahosilla Maken kanssa sitten soiteltiin siinä, että, että mä rupean pelaa, että niillä oli tarkoitus että koko kesän vetää jäitä. Että mä rupean käymään teidän kanssa jäillä, että mä voin itsekin vetää sitten osan niistä. Ja sitten mä kävin Leppävirralla heidän kanssaan no, kesäkuusta kesäkuussa aloitettiin kuusi viikkoa, niin kerkisin käydä sitä kolmeen, neljää kertaa. Että siitä oli kyllä sitten iso apu, kun palasin jäälle joukkueen kanssa. Että me harjoiteltiin tosi paljon luistelua, että jokainen treeni käytännössä alkoi puoli tuntia vettiin terän käyttöä oikeastaan. Joka ikinen treeni. Ja me oltiin yleensä vähintään se kaksi tuntia jäällä. Ja harjoiteltiin luistelua, kiekon käsittelyä, laukaisua niin kuin tosi monipuolisesti. Ja mä näen, että mä liikun tällä hetkellä paremmin kuin moneen vuoteen. Ja sitten kun ei sopivaa paikkaa löytyy, niin mä olin päättänyt, että mä soitan tuonne IPKlle. Mä mietin silloin, että mä soitan niin kuin tänään. Samana päivänä IPKsta soitettiin mulle. Et se oli joku tämmöinen ajatukset kohtas meille ja sitten me hyvin nopeasti päästiin yhteisymmärrykseen. Oikeastaan samana päivänä, että hyppää heidän mukaan sitten. Miten oikeastaan, jos ajatellaan sitä, kun IPK meni itse ensimmäinen peli, niin jännittikö se jotenkin eri tavalla, mitä ehkä niin kuin noiden normaalien liikapelien kohdalla jännitti? Mm. No tietysti vielä treenipelejä pelattiin, mutta totta kai se on niin pitkä ollut poissa, että miten pysyy mukana. Ja eka peli tietysti oli niin pitkä tauko, niin se tuntui sillä, että siinä on aivan järkyttävä vauhti. Niin kuin menee ohi vasemmalta ja oikealta ja joka puolta, mutta sitten jo, kyllä se on niin toiseen pelin silmä alkoi tottua jo siihen paremmin ja paremmin. Ja samaa se oli, kun tänne tuli kahden pelin pätkälle, niin kyllä siinä niin kuin pohti sitten, että miten täällä pysyy taas sitten, kun ei ole pitkään aika liikassa pelannut, että miten pysyy mukana. Niin toistaiseksi kaikki mennyt suht hyvin. Miten oikeastaan, jos ajatellaan että ensimmäisiä pelejä silloin IPKssa, vaikka harkkapelejä tai sitten sitä runkosarjaa, mutta tuliko sinne niinku heti pelin jälkeen semmoinen, että tämä on ihan mahtavaa olla No siis kyllähän ne vanhat möröt mennessä astua myös niinku kaapista pois, että kyllä se niinku niin kyllä se huuru meinas välillä vetää. Mutta nopeasti se sitten taas kääntyi siihen, että on tämä kyllä peruheena hommaa. Ja sitten oikein, kun Kuopiosta Iisalmeen ajeli, niin ei niinku yhtenäkään aamuna ärsyttynyt hypätä rattiin vaikka vähän matkaa treeneihin onkin. No jos ajatellaan sitten tota, jyppiin tulemista, miten oikeastaan muistuttu tota läpikäyntiä siinä, että tulisit tänne näin pelaamaan? Ää, mitenkään se oli alun perin, että mun oli pitänyt tulla, tai oli vähän puhetta, että olisin tullut silloin ennen kuin tuli ne kaksi peliä, niin yhden pelin ajaksi silloin viikonloppuna. Että oli IPK soitettu, että nyt olisi yhden pelin keikka. No sitten silloin otin kamat mukaan varuilta Kuopio, että seuraavana päivänä tuun pelaan sitten tänne. No sitten olikin tarpeeksi pelaajia, että no ei tarvinnut nyt, että katellaan mitenkä jatkossa ja ei mitään sitten alkuviikosta taas normaalisti IPK mukaan ja sitten soi uudestaan puhelin, että nyt olisikin kaksi peliä. Että totta kai kiinnostaa, että, että ei siinä ihan norma nor normaalisti kai se meni. Niin, jos ajatellaan, että tulee ikään kuin kutsu ylöspäin, jos tämmöisiä NHL-termejä mm -hmm. lähdetään käyttämään, niin siinä varmaan on kuitenkin aika innoissaan siitä mahdollisuudesta. No totta kai. Ja sitten monesti se menee silleen, että sitten jos sä kieltäydyt niin ei sua välttämättä enää kysellä. Niin siinä on aika yksinkertainen ja... se latautumistilanne sitä kautta. Niin. Että... Ja totta kai sitä haluaa päästä mittaamaan itteensä. Että vaikka pelit ei olisi jatkunut sen pitempään täällä, niin kyllä mä ihan täysillä nautin siitä muutamasta päivästä, mitkä mä kävin tänä täällä silloin ensimmäisellä viikolla. No nyt on tosiaan tuonne tammikuulle asti sopimus Jypin kanssa taskussa, niin toiko se minkä verran rauhaa sitten, että ikään kuin tuli kuitenkin tämmöinen parin kuukauden sopimus nyt parin pelin jälkeen? No kyllähän se aina helpottaa, että ei tarvitse joka päivä miettiä, että missä mä huomenna oon. Että tuossa oli kuitenkin, välillä piti hakea sillä alkuun, niin oli joko kotona ja piti Iisalmista lähteä hakemaan illalla kamaati täällä olla seuraavana aamuna. Niin siinä sai vähän sumplia aina, että miten keretään, mutta, mutta onhan se niin itselle varsinkin, niin kuin, että ei, ei sitä miettiä, että pitääkö mä ottaa kamati jonnekin missä mä huomenna, niin oikein hyvä. Tuossa aiemmin ollut puhetta siitä, että Puustisen Juus on tunnet hyvinkin tuosta joukkueesta, niin miten jos no. konkreettisesti ajatellaan, minkälaisissa asioissa hän on ollut sillä apuna ja miten iso se apu on ollut? No kyllä Juus on tässä jo pari viikon aikana aika monta illallista mulle laittanut. Kalapuikkotakoot esimerkiksi aika hyvä. Ennen pelipäivää katsotaan laittaisiko myös tänään, mä on hu huikea kanapasta resepti. Tähän on toiminut tässä kokkina esimerkiksi. Mutta joo, totta kai, että joka asiassa Juuso auttanut, että kun kopissakin istutaan vielä vierekkäin. Ja... Niin. hän on opastanut kyllä kädestä pitäen. Että iso, iso apu ja helpottanut paljon. Miten jos ylipäätään ajatellaan, sinullakin useammasta liikakaupungista on kokemusta, niin minkälaisena kaupunkina tämä Jyväskylä on sulle näyttäytynyt? No siinä mielessä tämä on jännä, no pitkään oltiin tietysti poissa Kuopiosta, mutta ihan Kuopion lähellä, mutta täällä ei, ei oikeastaan tullut pyörittyä. Että käynyt, käynyt, pelaamassa oikeastaan, että se on, se on ollut siinä, mutta kivan näköinen kaupunki kyllä. Tämä vettä on kuitenkin tuossa lähellä ja löytyy kaikki tarvittava tietysti. Ja onhan tämä nyt hyvän kokoinen kaupunki kuitenkin. Niin jos ajatellaan myöskin niitä aiempia liikavuosia, mitä sulla vyöllä on, niin minkälaisia semmoisia niin isoimpia muistoja niistä, mitä ne on sulle antanut? No tietysti pelikavereita tai niin kuin kavereiksi on sieltä osa, osa jäänyt, että ne, ne, tietysti iso, isoimpana ja totta kai tulee mieleen no, että missä lapset on syntynyt ja kaikki, kaikki meidän kolme lasta on syntynyt esimerkiksi eri kaupungeissa ja koulutiet on alkanut vähän eri kaupungeissa ja, ja sitten onhan tuolla päässyt niin kuin finaaleista, finaaleita asti pelaamaan, mutta kirkkaan vielä uupuu. Niin toi oli vähän niin sellainen ehkä asia, mitä ajattelin myöskin sivuuta, että tuossa aika, en tiedä onko trakikoominen oikea sana, mutta vähän erikoinen putki ainakin oli kolmena vuotena tuossa Tapparassa, että joka vuosi finaaleissa tuli takki ja aika pienillä marginaaleilla, marginaaleillakin vielä siinä, niin sinne vähän siltä ehkä, että Rova Fortunakin oli välillä vastaan? Niin, että no varmaan sekin, mutta kyllä tuossa niin kun jossain vaiheessa silloin, kun Aassa voitettiin mestaruus ja Mestikset tuli mestaruus ja sitten kun no voitettiin silloin, kun pääsi liikan mukana vähän olemaan, niin pronssia ja sitten Mestiksen kautta pääsi takaisin sitten liikaan tapparaan ja sitten kun siellä saman tien ruvettiin pärjää, niin tulehan sinne vähän semmoinen, että ei tämä nyt niin vaikeaa voi olla. Sä oot niin olla hyvässä, hyvissä joukkueissa ja pärjännyt, mutta kyllä se sitten kun kaksi kertaa putkeen seiskapelin jatkoilla ja häviät, niin me ei, ei siinä niinku, mitä siitä voi niinku sanoa, että no lähellä oltiin, hmm. mutta totta kai tuossa niinku, se, että kun tuosta matkasta pystyisi nauttimaan, että kyllä mä jos tämän mielentila olisi saanut niinku viisi tai kymmenen vuotta sitten, että saanut kerrottu, että hei, tätä on mukavaa puuhaa, että kun ainahan tuolla hoetaan, että nauti pelistä. No, mitä se on? Sun pitää painaa täydellä ja treenata hulluna. Ja, niin se helposti meittää siihen, että sä pyörit sitä samaa oravan pyörää. Ja sä et niinku edes vilkuille sitä matkaa, että millä sä oot. Niin kyllä mä semmoista toivon niin kun... ja yritän nyt tälläkin tuoda sitä, että nautittaisiin tuosta joka päivästä tekemisestä. Että se ei ole niin pakkopullaa niin se näkyy sulla nyt esimerkiksi just se, mitä puhuit siitä harjoittelusta, että niistä pienemmistäkin asioista osaa mm. nauttia ihan eri Kyllä. Että semmoisia, mitä inhos ennen, niin en mä tiedä, nyt se on siistiä. Treenissä vaikka jotain kamppailuja tai jotain, niin sitä haluaa haastaa itseänsä. Ja näkee niin kun mahdollisuuksia, että ne ei ole uhkia. Että, että oikeasti niin kun siistiä, että sä pääst mittaamaan itteesi ja joukkuetta ja auttamaan niin kuin eri tavalla joukku, että ei ole pelkästään joku yksi, kaksi asiaa, vaan ja paljonhan tuolla virheitä tapahtuu, mutta se, että sitten kun sinne joukkue pelaa yhdessä, niin yleensä siellä joku on paikkaamassa niitä. Tuossa niin kuin sanoit siitä, että sinä alkuurasta mitaleita tuli aika paljonkin, niin ohjautuiko sulla ajattelu vähän semmoiseen, niin että sit niitä mitaleita pitää saada lisää, tai oliko se semmoinen ohjaava tekijä se voittaminen? Ja ehkä se, kun sä oot monta vuotta putkeen menestyvässä joukkueessa, niin se saattaa myös ajaa sua siihen, että sä päästät ittees vähän helpommalla. Että voitatte pelejä vaikka ketju tai kaksi pelaa huonosti. Että aina jollain tavalla raavitaan voittoa. Niin sehän saattaa helposti mennä myös siihen, että sä et niin kuin tuu joka päivä hallille ja haluu tehdä itsestäsi parempaa. Vaan jollain tavalla sä tyydyt siihen. Ja en mä tiedä, sen ole, ei sen tarvi olla edes menestyvää joukkoja, mutta se, että kun sä tyydyt siihen johonkin, niin se sitten jollain tavalla myös lopettaa sitä kehittymistä ja eteenpäin menemistä. No onko sulla esimerkiksi mielessä jotain selkeitä kausia, että sulla vaikka olisi ollut tommonen ajatus? Varmaan montakin. <laughs> Tämä on vaikein tietysti jälkipäin tai niin jälkeenpäin muistella niitä, mutta on varmasti montakin semmoista kautta, että se on vaan tuntunut niin pakolta ja ei siitä ole niin kuin tippaakaan vaikka on joukkue pärjännyt kuitenkin ja olet rimpuillut siinä mukana. Mutta se on vaan kumma se, että sitten kun sä saat käännettyä sen jotenkin positiiviselle sen ajatuksen ja kaiken tekemisen, niin se sieltä on uupunut kyllä. No jos ajatellaan sitä menestymistä nyt sitten, minkä verran se sulla esimerkiksi tällä hetkellä pyörii ajatuksesta, onko se enemmän semmoinen, että totta kai nyt jokainen haluaa voittaa jonkun verran, mutta että se ei ole semmoinen ohjaava tekijä, ymmärsikö oikein? Mm, no joo, niin kuin sanoit, niin ei tähän sarjaan kannata vaan osallistua kuitenkaan, että ensin pitää päästä playoffeihin ja sitten aina kaikki on auki, mutta kyllähän tuossa niin kaiken tekee kuitenkin joka päivä, että sen takia, että tuossa haluaa, tai mä näen vieläkin sen silleen, että mä pystyn vieläkin kehittyä, vaikka ikä on, että mä haluan vähän murtaa näitä myyttejä myös sillä saralla. Ja, mutta se, että kun tuossa joka päivä haluaa mennä eteenpäin, ehkä samalla saa muita mukaan ja potkittua ja kun se joukkuehenki kasvaa paremmaksi ja paremmaksi ja siellä vaaditaan, silloinhan sä pystyt vaatimaan myös niin yksilö toiselta enemmän kuin sä itse laitat itse peliin. Niin kyllähän sitä niinku voittoa janoa. Että kyllähän tuossa niinku voitosta pitää pelata joka ikissä pelissä. Mutta kuitenkin ajatus on semmoinen, että vielä näillä kilometreillä parasta jarkkomalista ei ole nähty. No totta kai mä toivon niin, mutta se, että Katsotaan, mitä, mitä tässä tulee eteen. Mutta niin kun hyvä olo on Kropassa, että paljon parempi kuin pitkään pitkään aikaa tuossa noin lunta, eli myöskin vähän, susta oli kesällä Savoa Sanomiin tehty haastattelu, ja siinä oli otsikkona, että unelmana olisi pelata vielä joskus kalpassa. Pakko tarttua vähän siihen kalpa- ja jypin paikallispeliasetelmaan. Toki sulla nyt ei jypin paidassa vielä ole pelejä kalpaa vastaan, mutta jos muistellaan vaikka sun junioriaikoja, niin oliko silloin kalpan jo jyppi semmoinen team to beat niin sanotusti? No, ja onhan sitä toitutettu tuolla, että pitää olla se joku paikallisvastustaja ja... Näin, mutta mutta täällä kyllä tuli silloin niin paljon tukkaa jossain vaiheessa liikassakin, kun alkoi itse pyöriä, niin mä en tiedä, ehkä siitä katsois vähän se hohto siitä paikallispelistä sen takia. mutta, joo, totta kai se on ollut vähän niin kuin kalpea se vastakkainasettelu. No oliko yhtään semmoista ajatusta silloin, kun IPKsta tänne lähetettiin että hetkinen, että jyppiin mennään, mitä tässä tapahtuu? Ei hetkeäkään. Ei. Että, no, en mä tiedä, monta sattumaa ja muuttujahan tässä on ollut niinku taustalla, että täällä ollaan ja niinku, ihan siistiä. No jos tehdään vielä semmoinen pieni ajatusleikki, Jyppi ja kalpa pudotuspeleissä, seiskopeli jatkoa aika Kuopiossa ja sä teet maalin, niin olisiko siinä yhtään ristiriitaista fiiliksi, olisiko Kuopio vielä menemistä? Ois, en mä Tämä on kuitenkin vaan, jos voi sanoa, niin vaan jääkiekkoon. Mutta ei, mikä sen hienompaa olisi. Kalvan pystys tiputtaa playareissa. Jos mä ajatellaan sitä matkaa kohti niitä pudotuspelejä, näetkö sä, että tässä semmoinen pudotuspelijuna tällä hetkellä on aikataulussa? No, kyllähän noita tiukkoja pelejä pitää pystyä kääntämään niin voitoksi. Että tossa on niin ollut kuitenkin hyviä pelejä. Välillä ehkä pelin taso on vähän liikaa vielä heitellyt. Mutta kyllä tossa on, niin kuin kaikki eväät siihen on tällä joukkueella pystyy menestymään. Mitä sä näet, mistä se klikkaa ikään kuin se, että ne tiukat pelit alkaa vielä enemmän kääntymään teidän eduksi? Onhan teillä totta kai nyt vaikka tuossa pari viikkoa sitten ne lukko- ja jukuripelit kääntyi hmm. teille, mutta vielä enemmän, että tuli sitä voittoja. No nehän oli oikeastaan semmoisia taisteluvoittoja, että me ei silloin hyökätty niin hyvin kuin monessa muussa pelissä, mutta sitten me pystyttiin puolustamaan taas tosi hyvin, oltiin sitkeitä ja se oli niin taisteltiin oikeasti kunnolla. Ehkä semmoinen balanssin löytäminen siihen, että ne ei syö toinen toistaan pois. jossain pelissä, jos me hyökätään hyvin, niin me myös muistetaan, että hei, me on myös puolustettava hyvin. Että niin moni peli tässä sarjassa on kuitenkin niitä maalin pelejä. Niin se, että maalihinta hinta omi pitää nostaa niin kuin tosi korkealle. Että me arvostetaan niitä pieniä asioita, mitkä liittyy myös siihen puolustamiseen. Ei vaan hienoa syöttöä tai maalia, vaan ne on ihan tosi arvokkaita näin joku blokkaa nostaa maille jossain, ja riistää kiekkoa. Sieltähän se voittava joukkojen peli tulee. Toi Jypin päävalmentaja Jukka Rautakorpi on sulle jo aiemmalta vaiheelta uralta tuttu, niin hänenkin kanssa ja hänen kohdallaan semmoista valmentamisen uudistumisesta on jonkun verran puhuttu, niin näet sä, että minkä verran Jukka on muuttunut tässä vuosien varrella valmentajana? No kyllä se mun mielestä vähän enemmän vitsiä heittää tuolla kopissa. Tää. Ainakin sen suuntaan, ei tosi intohimoinen valmentaja, että siitä kyllä näkee ja aistii sen halun niin voittaa noita pelejä, että hän niin kuin tekee kaikkea siihen joukkueen eteen, että joukkue olisi valmis nappaamaan niitä pisteitä. Ja totta kai toi peli on varmasti muuttunut nopeammaksi, niin tietysti tuo pelitapa on myös tuossa viilattu. Niin tuossa aika useasti, kun häntä ajatellaan, niin se julkikuva on semmoinen aika kivikasvunen ja tiukka, mutta sanoit, että enemmän vitsiä heittää, niin minkälainen hän on niin persoona tuolla ihan niin arjessa? No se on varmaan sekoitus siitä uutta ja vanhaa tietysti, että kyllä se niin vaat, tosi vaativa koutsi kuitenkin on, ja no pakkohan se on tuolla ollakin, että va vaaditaan pelaajilta niin joka päivästä sitä työntekoa. Mut sitten, no, mä en tiedä mikä on paljon vitsi heittoa, mutta siis niinku, että hänkin hymyissä suin on paljon tuolla kopissa kuitenkin. Että. Oliko se tavallaan sulle sellainen asia, mikä helpotti myöskin tulemista Jyväskylään, että oli niinku tuttu valmentaja ja tiesi ainakin jonkun verran, minkälaisia ne toimintatavat hänen alaisuudessaan tulee olemaan? No. niin. Totta kai tuossa on paljon peli muuttunut siitä ja pelitapa muuttunut paljon. Ehkä jotain samoja harjoituksia saattanut jäällä vielä, vielä, olla, mutta joo, totta kai se niin myös sitä helpottaa, että kun valmennus tai osa valmennuksesta on tuttu, että niin kuin, helpottaa sitä hyppäämistä myös mukaan. No jos ajatellaan nyt tuota tulevaa viikonloppua tuossa Tappara ja IFK, jos sarjata on ollut katsotaan, niin hirveästi kovempia mittareita ei tästäkään sarjasta löydy, niin miltä tuommoinen tupla sulle kuulostaa? No ihan superhienolta, että on se. ei paljon tarvitse sytykkeitä etsiä tuolta, että varmasti niin kuin molempiin peleihin helppo, helppo, syttyä ja tulee kyllä niin kuin, just niin kuin sanoit, että varmasti kovimmat mittarit, mitä on, niin mikä se hienompaa siinä on. Hieno mahdollisuus meille niin kuin näyttää itsellemme, että me ollaan ehkä, no miten sanoo, parempia kuin mitä sarjataulukko esimerkiksi näyttää, että tiukkahan toi sarjataulukko on, että pari voittoa, niin sä oot aivan eri sijalla. Pari tappia, niin sä et taas toiseen päähän. Että... mutta toi on hienoa, että joka ikinen peli, niin niillä on niin iso merkitys. Niin yleensä sanotaan, että sarjataulukkoa ei tuijotella tai ei tiedä, mitkä siellä on tilanteet, mutta ja. sulla on vissiin aika hyvä käsitys siitä. No mä kävin että... joku päivä nyt tekstiteeveltä katsoa, mutta en mä en sitä niin paljon. Ja kyllä se oma peli sitten, niin kun, tai joukkueen peli, niin sen määrittää hyvin paljon, että jos sä hyvällä pelillä oot pari peliä ottanut takki, niin kyllä sä tiedät, että tällä, jos me näin pelataan, niin me tullaan voittamaan monta peliä. Ja sitten taas, että jos sä huonolla pelillä oot voittanut pari peliä, niin sun pitää tiedostaa myös se, että pitää parantaa aika paljon, että niitä pisteitä tulee myös jatkossa. Pakko ottaa kiinni vielä tuossa noin kuin lauantaina Tampereella on tapparaa vastaan se peli. Käsittääkseni se on ensimmäinen ottelu sulle tuolla uudella Nokia-areenalla ja sinne on vielä tulossa aika paljon jyppifoneja junalla ja bussilla, niin varmaan voi ottaa aika hienoa tapahtumaa myöskin sinne. No varmasti. Mä oon kerran käynyt katsoa viime, Oisko ollut maaliskuuta yhden pelin nokia että Siinä on ainut vierailu, mutta hienoa, että on tullut uusi halli ja sitten nyt on ihan uusi into jotenkin, just sanoin tuossa viime peliin, että siisti taas kiertämään näitä halleja, että kun ei ole pitkään aikaa niin kuin käynyt, että mihinkä kyllästy joskus, niin nyt se on niin kuin, siistiä taas. Onko tullut vuosien varrella jotain semmoisia niin lempihalleja? No en tiedä, monta inhokkia ainakin ollut, <laughs> <laughs> mutta en mä, ei muista, mutta totta kai missä on niin kuin hyvä, paras tunnelma aina ollut ja muuten niin kyllä siellä vielä eri tavalla nauttii siitä. No miten muistan tuossa muutama pelaaja, jotka kyllä on tullut ollut aika onnellisia siitä, että se rumpuryhmä on ikään kuin sun tukena eikä sua vastaan, niin onko se ollut semmoinen asia, mistä sä oot nauttinut? No niin kuin mä sanoin siitä paikallispelistä, kun puhuttiin, niin täällä on kyllä niin monta kertaa käynyt käkeä ottamassa ilman mitään hippaakaan oikeastaan pelistä, niin se on nyt kiva kuunnella sitä omien rummutusta. Otetaan tähän haastattelun loppuun vielä tämmöinen pieni testi siitä, että miten hyvin sä oot tähän Jyväskyläläiseen kulttuuriin päässyt kiinni, nimittäin pieni testi Jyväskylän ei. murteesta. Onko minkä verran tullut mietittyä Jyväskyläläisiä paikallissanoja? Ei ole vielä. Puustisen kanssa varmaan niin paljon tuossa hengailu, että se ei ole vielä näistä mulle kertonut. No tässä kun käydään näin läpi, niin sä voit sitten ehkä vaikka Puustisellekin näitä opettaa, mutta aloitetaan tämmöisellä. Mitä tarkoittaa eppuja toppu? Eppuja toppu. Ei mitään kärryä. Tämä voisi olla myöskin sulle koto, koti ihan semmoinen käytännöllinen sana. Tai sanat. Äh, eli tää riittää. joo. Onko tämä kuitenkin joku esine tai vain niinku käsky ennemminkin? No, <laughs> Hirveän paljon ei voida kauemmaksi mennä nimittäin. Puhutaan siis ensimmäisestä ja toisesta luokasta. Ei puhuta ensimmäisestä ja ensi Aa. toisesta luokasta täällä, vaan puhutaan epusta ja topuusta. No niin, tietenkin. Seuraavaksi semmoinen, että jos sanotaan, että nähdään kompassilla, niin löydätkö paikalle? Mun mielestä tuossa keskustassa on sinne maassa löytyy kompassi. Miten sitten ne romporutaat, löytyykö? Ei vielä. No Harjun torni varmaan löytyy. Joo. Siinä on. Mene ne romporutat, jotka okay. menee sinne ja Viimeisenä on vielä, että jos mennään hakemaan taksarit, niin mitä ollaan hakemassa? Taksarit. Tuskin taksia tilataan, mutta... Taksiin vähän liitän näin ne sanaa kuitenkin. Olisiko noi... Menisikö Taksari <laughs> tarkoittaa makkaraperunoita. Täällä vähän, sillä vähän semmoinen, joo joo. semmoinen kaupunkikulttuuri on ollut, että sut hakataan tu tuolla grillillä, jos sanot makkaraperunat, okay. etkä taksari. Se on taksimiehen erikoinen, on siis se, mistä okay. sitä lähdetään vääntämään. Tässä kohtaa voitaisiin oikeastaan, Jarkko, kiittää sua haastattelusta ja toivotetaan tsemppiä noihin viikolla puotteluihin. Kiitos paljon. Ja kohta jatketaan vielä hetki hurrikaanipyörteissä. näin saatiin hurrikaanin pyörteissä viidenteen jaksoon Jarkko Malisen ajatuksia. Ja paljon mielenkiintoista asiaa tietysti ylipäätään pelaamisesta ja siitä kiekkoilijan arjesta päästiin kuulemaan myöskin se, että vielä on mallisella vähän harjoiteltavaa tuo Jyväskylän murteen kanssa, mutta käytännössä tuossahan ne kaikki sanat tulikin jo sinällään käytyä läpi, joten sen suhteen ei ole huolta. Malinen vielä tuossa huikkasi sen verran lähtiessään, että olin menossa tänäänkin puustisen luoksi syömään, joten ehkä siellä sitten vaikka niitä äh, taksareita syödään ja käydään vähän ne romportaita juoksemassa, jotta palautuu kunto näihin viikonlopuotteluihin. Jyppi pelaa tosiaan kauden 14 ja 15 ottelun, niistä ensimmäinen luonnollisesti tänään IFK vastaan kotona Halloveen otteluun. Saadaan pelottavia asuja paikalla ja varmasti tunnelmaa kattoa ja huomenna sitten edessä tuo Nokia-areenan vierailu. Sinne on lähdessä komeaa Jyppi paikan päälle, joten upea lauantai-ilta varmasti sielläkin luvassa. Muistutellaan tässä vaiheessa myöskin noista mahdollisuuksista. Tietysti Instagramissa löydymme tagillä at pyörteissä. Siellä voi laittaa noita kuulia kysymyksiä aina jokaiseen jaksoon tulemaan. Ja muut yhteydenottotavat ovat sitten sähköpostit sephp ja Twitterissä at hppodi. Niiden kautta saa kiinni, jos haluaa niitä kysymyksiä laittaa, laittaa muuten palautetta tai sitten vaikka Toivoa vieraita, niitä totta kai yritetään myöskin toteuttaa. Muistutetaan myöskin mahdollisuudesta Spotifyssa arvostella tämä podcasti. Se olisi äärimmäisen arvostettava suoritus jokaiselta tämän kuuntelijalta, että sinne käydään vähän tähtiä laittamassa. Niin sitä kautta voi sitten vaikka utelia tutkia, että kannattaako tähän podcastiin aikaansa käyttää. Ja sitä mieltähän me tietysti olemme, että kyllähän se kannattaa. Ruutin leipomolla laitellaan pikkuhiljaa pillejä pussia ja palataan asiaan jälleen parin viikon kuluttua. Minun nimeni on Jere Korkalainen. Oikein mukavaa, että kuuntelit ja ehkä jopa katsoit tällä kertaa tämän jaksoja. Palataanhan asiaan taas parin viikon päästä. Moi moi!